No niin, morjesta taas. Pelataan tätä Runo 2, tää on osa 5. Selkää raapu, vituttaa, kello on. Tulossa 20:03 yöllä. Jep. Mä valvon sitä jaksaa. Siis huvittaa. Mä valvon melkein aina. Tosi huono vitsi. Joo. Vitu peräkana. Pystyykö tästä vaihtaa kartta kesken kisaa? Muuten ei. Taas tää auto. Mä oon aina auto. Jep. Joo. Joo. Niin. Me pelaillaan nyt Runo 2. Vittu, mä en oo 4 heti. Hetki. Noin, ei vieläkään. Ei! Mitä? Paska auto. En varmaan ota tätä. Mä kokoon noita muita autoja. Kokoon tätä. Vittu, mulla on korvat lukossa. Niitä tää on osa 5. Mä sanon näitä siksi, että mä muistutan itseäni. Mä julkaisen näitä YouTubeen. Mutta on ihan hauskaa. Vittu. Jep. Näköjään me päästiin 1. Tää auto on helme ja nopee. No tätä mä ehkä tuun käyttää usein. Miten? Jos tää ei tekis noin. Vittu, se ei saa ohittaa mua. Tääkin on paska-auto. Oisko tää? No. Joo. Otetaan mun perus. Ai vittu, mun perusauto. Niin. Mulla on ollut kyllä hauska joulu. Haluatteko te kuulla mitä on löytynyt lahjapaketin pohjalta? Siis tää on lahjakassin pohjalta. Että ikinä arvaa. Lasku joululahjaksi. Ei kovin tyytyväinen.
Kato! Oliko tästä on joskus hyötyä, kun sitä osaa käyttää. Siellä ne tulee. Joo. Ei pidä vertaa mun autolle. Tää menee sit sikalujaan, kun ottaa tuo. Siellä tulee voiraukkoja. Ei ehtinyt ykkösijalta. Itket. Ja mua kutisee naamaa. Niin. Joo. Niin tosiaan. Tässä tosiaan tulee pelailtua tätä peliä tosi paljon. Koska tää on mun yksi suosikki pleikkapeleistä. Vittu! Mutta ärsyttää nää. Sieltä se tulee. Vittu! Vittu kusipää voi saatana. Vittu. Sinne niin. Tultiin taas ykköseksi. Moi voiraukkoja. En anna armoa teille. Koska ehkä se on todista viimeinkin minun ykkössijan voiton. Todistaa itselleni sellaista, mitä olen kokenut 3 kertaa. Sieltä tulee voiraukkoja. Ei osaa yhtään pelata autopelejä. Siirtyis sotapelejä, jos ei osaa pelata kerran autopelejä. Osaa jonkin vastaan, osaa pelata sotapelejä. Mutta on paljon, on vaikka mä oon pelannut tällaista sekalaista. Niin, joten tää on finaalapa. Nyt se on siistiä, jos te näkitte. Se on kiva, kun pääsee ykkössijana läpi. Niin. Jep. Isä, mikä se oli? Mikä? Aamussa mä taisin työstä pöytää. Niin tosiaan, kun mä oon tehnyt tää uuden YouTube-käyttäjän, mä tuun käyttää sitä paljon. Kuka haluaa nähdä? Jarin ykkössiä! Voitto! Mä tulin ykköseksi taas! Jees. Niin, tää oli osa 5 tällä kertaa. Me näemme seuraavassa jaksossa. Se on tältä päivältä. Moro!